Miten olisi episodin avaus yhdellä ennakkotilauspaketilla? Sieltä niin Glendening, Wilson ja Chipchura huimaa jälkeen nämäkin Unrare-pelaajat esittävät. Kato Jason siellä, niin selvä. Remo täällä ja tämän matkamestaruuteen osa 8. Seiska Liverissa mennään. 2 peliä tässä episodissa. Jos mä häviin ennen sitä viimeistä peliä. Tai sit niistä pelataan kolmas vielä. Huvikse. Mutta ei se mitään. Täällä oli lahjoitus tullut taas vaihteeksi. Täältä näin. Se oli taas tää Sikarihuuli kolmonen, joka tätä lahjoitusta on tekemässä. Eli se oli siis se sama kuin se Darren Helmi siinä 30 tonnin joukkueen rakennuksessa. Ja täältä löytyy... Johnsoni! 236 coinsia Erik Johnsoni puustattuna. Te kai tiedätte kaikkeen, mihin tää viittaa, mutta ihan sama. Kiitti. Hyväksytä. Ihan vaan siksi, että kyseessä on lahjoitus, niin kyllähän mä nyt käytän täältä näin tätä yhden pelin, koska miksei. Täällä on muu joukkue, on niin mä kaivoin ne kaikki boostit, mitä tuolta mun kulutuspakasta löytyi. Oli siis sitä ilmaisboosteja, jäänyt ties mistä. Mä nyt tungin ne tänne yhden pelin ihan flameissa kaikki suunnilleen täällä. Mutta ei sitä sen enempää, mä oon tässä paljon taas tullut taukoa. En ees tiedäkään. Taas mulla on joku viikko taukoa online-matseista, kyllä nyt haluaa mennä. Okei, entäs nytte? Linusk. Spooky Troop. 95-97-6. Hehe, haha. Ja sit merkkaat Sipanejälin parhaaksi. Silloin Jordan Stahl kapteenina. Tää on jännä, tää on nimittäin ensimmäinen huti online-matsi, mitä mä tuun ikinä pelaamaan puhelimen netillä, koska tällä hetkellä ei pysty yhdistämään modemin kautta. Ok, Stahl, Kunitz ja joku äijä siellä. No niin, tästä lähtee. Oh. Tuntuupas hyvältä. Oot taas gameissa mukana. Kylläpäs boostit muuten vaikuttaa tässä pelissä. Jaha, siitä heti tolppaa. Sitten on karvaukset peliin. Nää on ihan helppo läpiä ja siitä. Kato, kun mä oon ihan hidas. Mun pelaajat on liian nopeita. Aha. Pojoing! Mikael Berger! Oikeasta laidasta läpi ja yksi munan taululle saman tien. Alle 3 minuuttia pelattu. Noniin, nyt vyrmata. Maali siitä. Pomppiiko? Pomppi. Silti. Anna tänne vaan. Joo. Suoraan mun lapaa. Johnsoni. Lamauttaa. Mut nyt on kyllä maali. No kato, jos se olisi syöttänyt kohdille. Se on semmonen cheese. Oho. No voi olla mä elen täältä. Hei, nyt. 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 Johnsoni ottaa omansa. Noin. YV. Silloin kun mäkin aloituksessa pitäisi olla easy biisi. Kylläpäs täällä pomppii tänään. Torpata pitää hallussa ja... Kato kun täällä pomppii kyllä, hui. Onks se vähän niinku harmaa vaihe pelissä? Ihan käsittämätöntä. Menee nyt sinne alas se kiekon kane. Ja sitten syöttö suoraan mulle lapaa tähän. Ja kiekot vaan menehtyy joka paikka. Saakohan tän videon ekasta puolikasta mitään tolkkua? Me menee nyt liian nopeasti. Pitääkö mä oon taas vetänyt? Ei kai taas paitsi. Miksi mä vedän noista? Koska näin mä vedän. Pöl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 
ottaa sitten tulostaulua tarkemmin oloisesti. 17-1 laukaukset. Mä ajattelin, että ihan hirveä. Turnover. Mä oon kuullut joskus aikaisemminkin. Snipe. Jaha. Ei mennyt veivi ilman veiviä. Mutta mitä mä näin, että etukulma aukesi sinne niin pahasti. Snipe! Ohoi! Remo veiviä 3-0. Hihihihi. Tää on niin hassu hauska. Tunnen olevani nuori jälleen. Tunnen olevani NHL 14 taas vaikein. Miksi on aina siinä 14? Koska 14 olin huipulla. Sen jälkeen mä oon ollut vaan YouTubettaja. Miten sä pääs tonne? Boosted! Total boosted! Nyt se lähtee, multa meni boostit. Oi voi. No, kai niitä boosteja nyt vähän aikaa kesti sitten. Oho. Kaikilta on sopimukset loppu. No, nyt kun mä korvaan tänne syltsin, niin sillä nyt sentään on boostit jäljellä.
Uhuu, 9-3 luistelu. Näin ollen jatketaan ihmeessä seuraavaa. Tää tiimi tuntuu ainakin edellisessä pelissä hyvältä. Tiedä kuinka prosentuaalisesti suurin osa siitä sitten sysäisi niiden boostien piikkiin, mutta nyt ollaan takaisin solideissa pelaajistoissa. Ja tähän peliin tulee vastaan Skog 84, taas vieraissa ja taas ruotsalainen. Silloin Andrew Ladd laski 9289, puolustus laski vaan yhden, mutta hyökkäys laski 3:lla. Ehkä se johtui niistä boosteista, että mä nyt ehkä vähän, no en mä tiedä oikein. Tuu päälle! Kukas tuo Anissimo ykkössentti? Voittaa heti aloitussa. Ja Moore lähtee karuun saman tien. Äijä vetää nopeen syötöön, mä jyrän sen Koglianon. Sitten hakeeko syöttöä vai ei, se koitti vetää tosta kulmasta. Sitten, koittaako tulla päälle? Ja mähän sanoin, että tuu päälle. Sit mä vaan alan lämäilee tosta etäisyydeltä, joo. Otan ne läpi. Oisko? Oishan se! 1-0 sieltä niin, backhand forehand, bum bum bum, purbahtalla. Siellä oli, kato, se vaan ajo itsensä semmoiseen tilanteeseen, että siellä on 3 äijää multa maali edessä ja sillä 0. Koitan tulla kamaleeri vaan taklaa näitä raileja ja kato, kun ai, se olisi voinut mennä läpi. Nyt tulee kyllä maali, mutta kun ei se vaan syöttänyt tosta. Ihan kuule, oli vapaat markkinat siellä. Oho, Cogliano. Nyt on kyllä pakko feilata. siitä niin. Tolppaan. Nämä mun äijät riisti vaan ton kieko ja semi pistää 2-0. Mitä se alko? Se on, kato, vaan tunnetta siitä, että pomppii, kun vähän alko tökkimään tossa mun läppiässä, mutta silti se semin vaan tykittää sieltä. Snipe. No nytpä kyllä jyräsin itteni ulos tosta tilanteesta. Mut enpä syrjänyt tosta. Ok, Bowser. Ok, siellä. Ei, taas on porukoita välissä. Taas tossakin oli. Nyt se sentään syötti tosta. Ai. Se vaan nappas sen kiekon. Siellä on Vantainen. Oi, kato, kun se pomppas sen niemi sieltä. Ties minne. Eikö mennyt? Nyt kyllä tulee vähän boksia. Kattokaa tuota Hageliini, miten se pääsee läpi noin paljon, mutta en mä vaan osan tehdä sitä. Alas vaan. Ai tolleen, kun sä heittäydyt siihen. Oho. Oi, että Gadrö, mitä sä taas teit siellä keskustassa? Äijä pisti L1 pohjaa alivoimalla siellä. Se jäi vähän telineisiin se äijällä, kun mä en saanut taaskaan. Läppiajos vaan pitäisi tehdä. Tuu päälle. Miksei se osunut siihen? Se vaan veti veivin ilman veiviä. No joskus se osuu, joskus ei. Inconsistency is the name of this game. As you can see. The best. No, siellä taas. Ai, se oli 8.20 eräloppu. Koppimaali. Jaahas. Sehän nähtiin siinä, se oli varmaan lyhyt kelaus. Tuommoiselta näyttää tuplaten kaikki. Törmäsin omiin äijiin ja taas se pääsee läpi sieltä. Tulee niin veivi ilman veiviä. Mutta ei se näköjään forehandista ole niin tehokas. Ja siellä niin. Lämäriin peliin, niitä näkee vähän harmemmin. Vatanen vaan haki sen paikan. On se jänskä, mitä se vaan löysi. Kato, kun se äijät vaan meni siitä ohi niin sanotusti. Otetaan tonne viivalle. Kato, toihan on jänskä kuvio. Voisko kokeilla useamminkin? Tosta pudottaa, no mut se on raiti aloittajan tarvii siihen. Taas tommonen ihan jänskän kiva syöttö. Ois voinut mennäkin. Loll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 
taas enää. Ehkä tämmönen virustyveli voisi toimiikin, ja se toimii! Tyler Bosak vaan pujotteli sieltä kentän läpi. Removeivi tolppaa. Mä en vaan saa noista jäähyjä, kattokaa näitä tilanteita. Tää on ihan epäreilu. Onks mulla häksit päällä? Tunnustan. Tuohan näytti hirveeltä. Yrititkö sä taas tulla läpi sieltä?
Mut kato, kun mä vaan vedän näitä ja sit se ei osunut siitä. Mut sit tulee muuten tämmönen veivi. Se on taas rystyltä. Ois tosta voinut syöttääkin. Tosta olis voinut vetää lämärisyöttö maalinkin. Mä vaan kattelin sitä rystyveiviä. Kuinka tyypillistä. Vähän lisää. Kato, tän takia mulla on niin paljon vetoja. Kato. Mä vaan vetelen tuolta nollakulmista. On tää nyt parempi kuin se edellinen. Paljonkin itse asiassa. Se sitoo vaikka mikä olisi. Se on ihan kuin Nikolai. Toinen. Oho. No helmi nyt kyllä. Snipe. Toi se oli tahtomaali. Niin kato, ei niitten kaikkien tarvi olla rumia, kato, kun siellä on tommonen joukossa. Kogliano on ihan vireessä. Se loisteli sit ohi ja pääs tekee cheesin. Hohoi. Toi täytyy muistaa. Lasketaanko toi eteenpäin liukuvaksi äijäksi? Lasketaanko? Ei sitä kai lasketa. Mut ehkä jos täällä PS4:lle ei voi tehdä muita eteenpäin liukuvia äijiä, niin ehkä sitten. Snipe. The Beast. Ja tää Cogliano vaan tuli karvaa sieltä. Mä tuun viimeistelee sen työt. Eikö mennä? No. Meillä tulla toinen snaippi pousukin. No niin. Jos siinä paikassa kun mun olisi pitänyt just saada se kiekko, no niin tekosyytä. Mitähän sä nyt urkutat siellä? Nyt kyllä pakko. Taas jotenkin tunnetta siitä, että pomppii. Ei kun siis just toi. Pakko tehdä. Hei! Joo, siitä läpi. Puckchopin. Veivi ilman veiviä. Pikkuneroista. Joo, tätä ei kannattanut päästää läpi sitten. Saman tien vaan lisää. 12 maalia. Vain. En mä keksi tohon muuta. Se oli se kuuluisa viimeisen 2 sekunnin cheese. Siitä sai varmaan 2 coinsia lisää vielä. Pousak aina irvistä. Jätetään 7-divarin ratkaisu seuraavaan video suosiolla. Siinä on loppu statsit verpata 3+1. Pötker päinvastaiset. Semin jäi nyt vähän sinne taka-alalle. Mut kuitenkin niin, en mä tätä lähde enempää analysoimaan. Seuraavassa videossa jatketaan peleille seuraavassa. Elikkä seuraavan videon päätavoite on, että päästään keinolla millä hyvänsä 7-divarista pois. Tää oli semmonen välietappi. Näkemiin tältä erää. Tämä oli MM-osa 8. Ei tää mikään MM-kisa tuo, mutta se on sarja lyhenne. Koska miksi pitäisi olla jotain muita lyhenteitä? Joo. Se siis siitä. Nonni, loppu. Hieno outro tähän. Kuulee se ääni jo lähestymä sieltä.